Jaha. Että me saadaan täällä ylipäätään toimimaan hella, niin pitää käydä täällä. Ei kun olin tänään hoitamassa asioita ja koira ei ollut mukana, niin silloin pitää hellasta olla sähkö pois. Kyllähän te varmaan sen ihmiset tiedätte. Tosta sulakkeet päälle ja kun olisi semmoinen käännettävä kytkin. Ja sitten mun mielestä toi hella pitäisi olla kytkettynä myöskin. Mä olen henkilökohtaisesti sitä mieltä, että se pitää olla niin, että olisi voimavirtapistoke, millä hella kytketään systeemiin kiinni. Otetaan tosta vähän luikastetta. Noin. Nyt me voidaan heittää sitten tuolta vaikka toi levy täysille. Toi levy täysille ja laitetaan vaikka toi tonne. Ja nyt meidän pitäisi sitten ruveta miettimään, että miten me saadaan tää uunilenkki pilkottua pieniksi palasiksi. Et laitetaanko me nyt sitten mahdollisesti vaikka ihan jollain veitsellä tää palasiksi. Onko nälkä? Onko nälkä? Taitaa olla nälkä. Vähäs. No, ei se mitään. Otetaan tosta. Palanen ja varovasti otat sen. Ai, purasit sormeen ryväkäle. Ei se lujaa, se on vaan otti sen siitä. Se on oikeesti tosi kiltti koira. Tää ei monikaan ymmärrä, miten kiltti koira toi jo. Mut ei sen näköjään niin. No Ronttihan nyt ois ottanut sen silleen, että hotkis. Se ei varonu, että jos niinku siellä on sormi välissä, niin silloin siellä on sormi välissä. Munakasta tehdään nyt. Noin. Nyt laitetaan tota leikkuulautahan olisi ihan kiva. Tää mun tällainen pikku keittiö ei välttämättä ole ehkä ihan vimpan päälle virallinen, mutta ei mua se kiinnosta. Tää on ihan jees. Saas nähdä, mitä tässä tapahtuu. Ne lähti nyt siitä. Montas munaa pistetään? Mun mielestä joku 8 munaa on hyvä. Himmeli. 8 munan systeemi on ollut aina. Semmonen hyvä systeemi. Tästä sit lähtee. Otti vähän liian ehkä lujalleen, mutta ei haittaa. Yksi, kaksi,
tästä ei nyt oikein, te ette nyt varmaan kauhean hyvin näe. Näette te nyt sen verran, että mä laitan tänne niin kuin munia. Tipahti. Mullahan oli joskus vähän, no katsotaan. Ei se kyllä oikein yhdellä kädellä meni. Ei se mene. Emme saada täältä nyt kunnollista kuvakulmaa teille. Mutta tälleen se menee, ihmiset, kun otetaan... Tässä pitäisi olla sellaisia tasoja. Tässä pitäisi, ihmiset, olla sellaisia tasoja, missä tota... Kun tämähän nyt on vähän hätäpäissään, tähän tempastu tää hella. Tämähän ihan sama, vaikka se olisi tempastu tuonne pihalle ja lyödään kolmivaihe pistote päälle. Tehdään tällainen kunnon munakas. Nää on kyllä hyviä munia. Vois näitä enemmän. Munalla vois elää. Kyllä tää niinku hyvältä näyttää. Tosi hyvältä näyttää nämä meidän munat. Kattokaa vaikka. Sitten vähän tota verenpainetta tonne. Noin. Ja tota... Olisiko se nyt sitten silleen, että... Nyt annetaan... Annetaan sen siinä nyt hetkisen olla. Annetaan sen siinä nyt olla ja kyllä se kuulkaas nyt siitä sitten iloksi kuulkaas kohta muuttuu. Palataan kohta asiaan. Nyt se on ollut siinä sellaisen 15 minuuttia ja minusta tää alkaa näyttää silleen hyvältä, että kohta tää olisi valmista. Maistetaan tätä nyt sitten. No, on lämmintä. Nyt otetaan sitten täältä... Täytyy... Kohta pestä muuten noita... lautasia. Tarkennas nyt. Kiitos. Vähän ronkeli tää. Tää himmeli. Mistäs mä saisin lusikan? Sellasen oikein... Mun pitäis jostain kirpparilta tai jostain lähteä etsimään kunnollisia... Siis sanotaan nyt jotain tällaisia kunnon lusikoita. Näitä pitäis olla niin paljon, että sais aina täyden koneellisen. Eli suomen kielellä varmaan joku parikymmentä lusikkaa, parikymmentä haarukkaa ja parikymmentä noita veitsiä. Koska tota... Näillä sähkön hinnoilla ei todellakaan ole varaa hirveän vajaita koneellisia käyttää. Nyt katsotaan. Tällainen tästä hei tuli. Mä luulen, että tällainen maistuisi varmaan teillekin. Tästä. Bon appetit!